Mä lupasin tuossa tämän osuuden aluksi, että me palataan siihen rahoituskysymykseen vielä, niin se minuutti voitaisiin tässä nyt ehkä käyttää siihen. Ja Talkkarin Heikki lupasi yrittää avata sitä uudelleen nyt niin, että saataisiin ehkä aiempaa selkeämmin vielä ilmastus, että miten se nyt oikein menee ja kuka voi hakea ja kelle sitä rahaa voi kanavoida ja millä tavalla. No niin, kiitos. Jännittävää minuutissa yrittää kertoa tämä paketti. Aikoinaan kun lähdettiin tähän hankkeeseen, niin me lähdettiin vähän niin kuin siitä ajatuksesta, että näitä kokeiluita lähtee noin niin kuin vapaaehtoisesti ja innostuksella eri puolilta, eri toimijoiden toimesta liikkeelle. Ja suunniteltiin niin kuin oikeastaan siitä lähtökohdasta tämä hanke. Ja sitten matkan varrella mietittiin, että jos siellä joillakin, lähinnä niin kuin kuntatoimijoilla, on tarvetta niin kuin pieneen valtionavustukseen, niin sellaiseen meillä on mahdollisuutta. Ja tässä kun sääntelee nyt monenlaiset säädökset sitten sitä valtionavustuksen myöntämistä, siellä tulee ensiksi siihen momenttiin liittyvät reunaehdot, että mihin rahoitusta voidaan käyttää. Ja meillä on tässä käytössä sen tyyppinen momentti kuin kuntien ja valtion tietotekniikkahankkeiden kehittäminen. Ja se momentti on rajaa sitten se kunnat ja valtio, että sinne voidaan suunnata nyt tätä rahoitusta. Ja se tulee valtionavustuslainsäädäntö vielä mukaan tähän myöskin. Me nyt ollaan jouduttu niin kuin niissä puitteissa sitten niin kuin pyörittelemään tätä rahoitusta ja ollaan kyllä mietitty erilaisia muita ratkaisuja, mutta niitä nyt ei vaan kerta kaikkiaan ole löytynyt. Ja tavallaan se niin kuin rajaa sen käytön sitten siihen, että kunnat voi hakea valtionavustusta, kuntayhtymät voi hakea valtionavustusta ja sitten valtion virastot, laitokset ja toiset ministeriöt, että niille voidaan niin kuin tältä momentilta antaa avustusta myöskin. Eli tässä laskennassa niin hakijatahona sitten tippuu nämä yhdistykset ja järjestykset pois. Mutta jos projektin rakentaa niin kuin sillä tavalla, että siellä on kunta ytimessä tai valtion virasto, laitos on ytimessä ja se on rahoituksen hakijana ja tekee hakemuksen, niin se on niin kuin mahdollinen tuen saaja siinä tapauksessa. Ja sitten se kunta voi niin kuin teettää työtä yrityksellä tai yhdistyksellä järjestellä ja taas niin kuin ostaa tai tehdä sopimuksen niin kuin sopimusehdoin näiltä yhdistyksiltä ja järjestöiltä. Eli me ensisijaisesti myönnetään sille kunnalle rahoitus ja sitten kunta sitten kokoaa sen projektin ympärilleen ja siellä voi olla yhdistykset ja järjestöt mukana kyllä. Ja tietenkin kunnan täytyy noudattaa myöskin sitten hankintalakia ja tämän tyyppisiä sääntöjä, että nyt tänä vuonna on hankintalain suorahankinta raja taas 60 000 euroon, että periaatteessa niin kuin suorahankintana sinne saakka. Mutta kuitenkin siinäkin täytyy noudattaa sitten tämmöisiä pienhankinnan hankintaehtoja, että niitä täytyy menetellä. Ja jokaisella kunnalla varmaan on myöskin oma hankintaohjeistuksensa, että mitkä siellä tulee olemaan hankintarajat. Eli kaikkia näitä täytyy sitten noudattaa tässä, kun toimijoita tähän valitaan. Mutta se oli niin kuin lähtökohta, että meillä ei olisi niin kuin tämmöinen rahoitusprojekti missään tapauksessa, vaan tämmöinen kokeiluprojekti. Ja nyt sitten heti huomattiin, että tässä kaksi kulttuuria kohtaa toisensa. Tämä meidän uusi kokeilukulttuuri ja sitten tämmöinen hallintomenettely, minkä ympärillä me kuitenkin joudutaan töitä tekemään ja sitä säädöstöä noudattamaan. Että nämä nyt törmää niin kuin tämmöisessä uudessa kehittämisessä ja uudenlaisen toimintamuodon niin kuin kokeilussa, ne ei vaan kohtaa toisiaan kovin joustavasti. Ja tämä oli ainakin meille semmoinen ensimmäinen oppi, että tähän täytyisi keksiä joku parempi ratkaisu, mikä tällä hetkellä on olemassa. Kysymyksiä tähän? Mä voisin vastata ehkä sitten kysymyksiin, jos tulee mieleen. Joo, jos ihan nyt on niin kuin konkreettinen kysymys, johon voi nyt vastata, niin otetaan yksi semmoinen, mutta sitten me on pakko siirtyä eteenpäin. Mutta mä lupaan, että jos tässä joukossa on nyt sellaisia, jotka harkitsee, niin kuin, ja toivottavasti on monia, jotka harkitsee tällaisen kokeilun käynnistämistä, ja tämä rahakysymys ja rahoituskysymys ja siihen liittyvät menettelyt on nyt se, joka tässä on niin kuin kaikkein epäselvintä, niin ottakaa meihin yhteyttä, niin käydään se yhdessä läpi, miten se menee. Että ei se nyt, että älkää niin kuin jääkö yksin sitä miettimään, että katsotaan, miten se on mahdollista tehdä. Joo, kiitos. Eeva Kiuru, Sodankylän vanhustenkotiyhdistyksen puolesta.
itse olen yrittäjänä tuolla siviiliammatissa, niin siellä on tullut tämmöinen innovaatioseteli käyttöön, ja se on poistanut erittäin paljon pienten yritysten innovaatiopalveluiden hankintaan liittyviä byrokratian esteitä, ja se on ihan huippusuosittu instrumentti, niin tuli vaan semmoinen idea, että voisiko tässä kokeilla tällaista innovatiivista niin kuin kehittämisseteliä järjestöille, koska järjestöt on kuitenkin tässä semmoisia niin kuin aktiivisia toimijoita, ja jos ei järjestö ei välttämättä löydä sit sellaista kuntaa, jossa olisi semmoinen innokas kehittäjätiimi, niin voisi niin kuin ehkä sieltä rahan avulla mennä hakemaan sieltä niitä pilottikohteita, niin voisiko tällainen innovaatioseteli tulla myöskin tänne puolelle käyttöön. Kiitos. Kuulostaisi aika hyvältä keinolta edistää tämän tyyppisiä asioita, mutta jotenkin pahasti pelkään, kun tietää, kuinka pitkiä nämä tämän tyyppisten asioiden käsittelyprosessit on. Että se voi olla yksi meidän koko kokeiluhankkeen lopputulos, että jotta me saadaan niin kuin aikaiseksi tällaisia tämän tyyppistä kehittämistoimintaa ja sitä vauhditettua, niin tarvitaan jotakin tällaisia mekanismeja. Mutta voi olla, että ei ehditä siihen niin kuin nyt tähän maaliskuun loppuun mennessä tänä vuonna, mutta ihan hyvä ja kannatettava ajatus. Mutta nyt me vietiin sinulta paljon enemmän aikaa kuin mitä piti, mutta nyt annan viimeisen sanan tänään Hannu Korkealle, joka on meidän autohankkeen projektipäällikkö ja vetää päivän yhteen ja kertoo vähän mitä sitten tästä eteenpäin. Ole hyvä. Kiitos Johanna. Kiva oli, kun söitte pullasta tai viineristä keskukseen ja jätitte loput mulle, mutta ei se mitään. Mä oon Hannu Korkealla ja mä oon nykyään vaikutan Väestörekisterikeskuksessa vuoden alusta asti. Ja mulla on sellainen hauska rooli tässä, että mä teen sähköisiä palveluja ja sitten mä oon täällä selittelemässä, miten niitä voisi käyttää. Niin sanotusti nautin näitä omia lääkkeitäni, eli olen viestinvälityspalvelu, joka tässä tänään on mainittu, niin sen käyttöönottojen suunnittelussa mukana. Ja eikö kuulu mitään? Okei. Mä ajattelin, että mä kirjoitan muutama avainsana sitten tähän yhteenvedon tueksi. Tässä on mun avainsanalista, että siinä menisi ehkä 5:30, 6:30, kun mä lukisin teille läpi, joten antaa olla. Pari pointsia. Ei kun 3 pointsia, näinhän se kuuluu. Ensinnäkin, jos ajattelee näitä esityksiä, niin yksi asia on tullut tänään ihan selväksi. Se on se, että digitalisaatio ja digitaaliset palvelut on niin kuin tosiasia, peruuttamaton tosiasia. Ei kannata haikailla eikä kuluttaa aikaa miettimällä sillä, että pidetään nyt joku perinteinen palvelu täällä kuitenkin, tai turvataan nyt ihmisten tasa-arvoisuus sillä, että jätetään joku roikkumaan jonnekin joku palveluhäntä. Se ei ole uskottava ratkaisumalli. Uskottava malli on löytää kaikille ne eväät, joilla tähän digitaalisiin palveluihin voidaan mennä ja ne voidaan kohdata. Mä uskon, että ne eväät, ja mun mielestä tämän päivän osoitti, että ne eväät löytyy sitä digitalisaatiosta itsestään. Tässä oli mun mielestä 3 kertaa alleviivasin tämän sanan motivaatio, joka tuli voimakkaasti tässä esiin, että turvataan tässä avustamistyössä ja neuvonnassa siihen, että löydetään se ihmisten elämismaailman kokonaisuus. Ei tosiaan kuvitella, että ne on ne palvelut, että julkisilla palveluilla me saadaan houkuteltua ihmiset lähtemään jonnekin tai kutsumaan joku paikan päälle kertomaan, miten maailmassa tulee parempi tyyliin, että perjantai-iltana, no mitäs haluaa rentoutua meidän kotiin, muutama lasi viiniä, ehkä netistä muutama julkinen palvelu siinä. Ehkä ei mene tämä edellä. Eli näytetään se kaikki, mitä se digitaalinen maailma voi hyvässä mielessä tuoda meillä. Ja näitä onnistumistarinoita on nyt kuullut viimeisen syksyn aikana aika monia. Ja on pakko olla välillä innostunut siihen, vaikka alun perin ehkä hiukan kyynisesti lähtikin tähän asiaan liikkeelle. Ehkä kolmantena pointsina vielä se, että tosiaan tämä niin kuin asiakassegmenttien ja asiakaskunnan niin kuin moninaisuus, se tuli jo ministerin puheenvuorossa tulee esille ja se on toistunut tässä. Ei ole todellakaan niin, että meillä usein tulee vain mieleen, että se on se vanhusväestö tai vammaiset tai joku tämmöinen, tai maahanmuuttajat ehkä, vaan tosiaan nämä nuoret ja nuorissa
tietyt ikäryhmät tai joukot koetaan. Ehkä tämä sana syrjäytyminen on niin kuin monesti ihmisten huulilla, vaikka sitä ehkä sanotakaan, enkä itse pidä myöskään sitä yhtään, koska se tuntuu aika leimaavalta ja karsinoivalta. Mutta on ihan totta, että löytyy kaikissa ikäryhmissä niitä, joille palvelun käyttäminen on eri syystä hankalaa. Ja itse olen siitä erinomaisen hyvä esimerkki, että olen yli 30 vuotta ollut valtiolla ja tuottanut julkisia IT-palveluita lähes koko ammatillisen urani. Pari-kolme viikkoa sitten piti saada uusi verokortti uudelle työnantajalle. Menin veron palveluun, verokorttipalveluun, siellähän semmoinen on, se pitäisi saada heti sitä käsiin. 15 minuuttia ihmettelin siinä, että miten täältä saa verokortin. Aina yritin työntää jotain lukuja sinne ja se ilmoitti, että sä voit tätä muuttaa, jollei tämä tekijä ole muuttunut. Onneksi siellä alareunassa oli semmoinen ukkeli, chattiukko, jolta saattoi kysyä, että mitä nyt, mitä teen, tämä on verokorttipalvelu. Se vähän fingerporimaisesti se chattiukko vastasi, että tämä on muutosverokorttipalvelu. Sinun pitää muuttaa jotakin. No, mut kun mikään ei ole muuttunut, saisinko mä sen verokortin kuitenkin? No, laita 10 € lisää palkkaa. Selvä. Laitoin 10 € lisää palkkaan ja sain sen verokortin. No siis siellä oli yksi kysymys, jota mä en ymmärtänyt, se jotenkin koski tätä karttumaa ajan laskentaa ja muuta. Se oli kaksi vaihtoehtoa, en kumpaakaan ymmärtänyt, että mitä se oli. Mutta onpahan jännää ainakin katsoa nyt helmikuun palkkanauhoa, että mitä siellä nyt sitten on tullut. Eli kyllä se niinku oikeasti on aika haastava ja itse kun on kehitysympäristössä työntekijöiden kanssa tekemisissä, niin kyllä tämä asiakaslähtöisyys edelleen ehkä näissä palveluissa. Meillä on asiakasraadit ja meillä on käyttäjäpaneelit ja me tehdään tutkimuksia, mutta se on hyvin siilomaista ja palvelukohtaista, eikä me tosiaan kohdata niitä asiakkaita sen rajapinnassa oikeastaan millään erikoisella järkevällä kokonaisvaltaisella tavalla. Et siksi esimerkiksi jotenkin tämän avustetun asioinnin ja teknisen neuvonnan niin kuin kohtaaminen ja niiden kietominen myös tähän niin kuin asioiden kehittämiseen olisi tärkeä asia. Mutta ehkä tämmöinen turhan filosofiaksi varsinkin käytetyn ajan puutteen vuoksi, ja mun piti tässä puheenvuorossa vielä kertoa kuitenkin niin kuin lähiaikojen kuulumista, mitä hankkeessa aiotaan tehdä, ja tosiaan yksi asia, mitä teille haluan tietysti sanoa, että kokeiluja, please, antakaa meille kokeiluja. Kaikki voi niitä tehdä. Tänä aamuna tuli viimeisin yritelmä, ehkä lähes kymmenkunta erilaista yhteydenottoa, jossa ollaan puolivakavissaan tai oikeinkin vakavissaan miettimässä tätä on, mutta silti on hyvin epävarmaa, että kuinka moni niistä realisoituu, muun muassa just tästä äsken käsitellystä rahakysymyksestä. Se on tietysti aika ikävä tilanne, mutta on myös semmoisia, joissa ehkä nyt tämä raha ei näyttele niin keskeistä roolia. Ja tästä kokeilukulttuurista, mitä me on tänään kuultu, niin tosiaankin me on kyllä lähdetty tässä hankkeessa siitä, että tämä ei ole tätä tieteellistä kokeilukulttuuria, mitä me teemme tässä, vaan tämä on sitä, jossa niin kuin kaikki nämä erilaiset vaikuttimet tai tavoitteet voi tulla esiin. Esimerkiksi ihan tietyillä alueilla tai paikkakunnalla, missä tätä kokeilua tehdään, niin jos se kokeilu on siellä hyödyllinen ja aktivoi toimijoita ja tuo uutta tietoa, niin se on aivan riittävä syy tulla mukaan tähän. Ei ole niin kauhean tärkeää, että juuri meidän hankkeessa on nyt kaikki edustavimmat ja saadaan katettua tietty osa meidän väestöpohjasta välttämättäkään. Tässä käy hyvin nopeasti niin, että meillä ei muuten ole senkään vertaa kokeiluja. Mut joka tapauksessa kokeilujen jälkeen ilmoittautumisaika on nyt näillä näkymin ainakin maaliskuun loppuun ja me voidaan aina harkita sitäkin asiaa, jos niin kun on tarvis. Mutta toisena isona tehtävänä hankkeessa on tämä niin sanottu konseptoitin työ, eli pitäisi alkaa teoreettisesti tai sanotaanko paperimuodossa muodostamaan nyt sitten tämmöistä tulevan verkosto kautta palvelun ikään kuin konseptia, eli millä se toimisi, ketä toimijoita on mukana, minkälaista on pelisäännöt, kuka ylläpitää sitä, onko rahaa, minkä muotoista, maksaako nämä palvelut, kaikkia tämmöisiä kysymyksiä pitäisi yrittää jotenkin ratkaista. Tämä on aika moderni teema itse asiassa, näkee paljon keskustelua tästä eri foorumeissa, eli tämmöinen government as a platform-tyyppinen ajattelumalli on yleistymässä, jossa tämä yksityinen julkinen jako yritetään jotenkin ylittää sillä tavalla, että tavallaan niin kuin kaikki voi osallistua tämä keskustelu siitä, että kuuluuko tämä nyt julkiselle sektorille vai yksityiselle, voidaan myöskin niin kuin
ikään kuin häivyttää, katsoa hyvin tarve ja tota noin, toimintalähtöisesti niitä asioita, kuka tekee mitäkin, ja hyvin monentyyppiset toimijat voi olla mukana, ja minusta se on aika viehättävä ajatuskehikko ja sopii aika hyvin tähän autohankkeen työskentelyyn myöskin, mutta ehkä ei siitäkään tästä enempää. Tosiaan aikatauluthan on semmoisia, että meidän pitäisi tämä konseptityöstö saada nyt kevään kuluessa tehtyä tietylle mallille. Siitä voi varmaan jo sitten jotain julkaistakin, vaikka ei se ole mitään varsinaisesti vielä lopullista. Syksyllä me saadaan näistä kokeiluista sitten vähän tarkemmat raportit vielä ja yritetään sitten peilata siihen konseptiin niiden tuloksia ja katsotaan, minkälainen se lopputulos sitten olisi. Ja loppuvuoteen mennessä sitten oltaisiin saatu tämä toimintamalli kasaan semmoisena, kun se nyt sitten näillä eväillä on mahdollista tehdä. Täytyy sanoa, että tämä on vähän semmoista nousua ja laskua tämä henkinen tunnelma tässä, mutta minusta tuntuu, että tämä päivä otti taas kuitenkin pientä nousukierrotta ylöspäin. Eli ainakin itse koin varsinkin nämä loppuvaiheen case-puheenvuorot erittäinkin innostavina ja usko siihen, että tässä oikeasti tuloksia tulee, eikä vaan niin kuin tärkeä asia, tärkeä haaste, niin vähän vahvistui. Ehkä tässä kohtaa kiitokset kaikille tietysti teille osallistujille, kaikille hyville puheenvuoroille ja niiden pitäjille. Kiitos tietysti myös järjestelijöille, mitä tässä on saatu aikaan. Nämähän löytyy, nämä aineistot, niin kuin Johanna tuossa kertoi, löytyy meidän sivulta, autohankkeen sivulta, VM-palvelusta. Ja myöskin tämä, joo, niin sähköpostia tulee myös perään, missä sitten löytyy linkitettynä nämä. Ja aika on ilmeisesti käytetty, että tässä on sitten myöskin puheenvuorot käytetty, aika käytetty, että hyvää päivänjatkoa ja tavataan varmaan tämän digitalisoinnin ja tasa-arvoisen Suomen merkeissä jatkossakin. Kiitos.